videolla. Ekon kuolema. Mirva. Stressa. Aikataulut, työt. Ulkona aika jännittää. En kestä, mikä ei tullut mitään. Tää on paskaa. Eko on kuollut. Eko syntyy uudelleen? Donna. Vai onko se... Ei Eko. Onko se henkinen? Onko se henki, joka siellä syntyy? Mirva, kuka sinussa puhuu nyt? Kuka se on? Kuka se on? En tiedä. Mutta minusta tuntuu jotenkin ihmeen hyvältä. Jotenkin kevyemmältä. Millä tavalla? En ymmärrä. Jotenkin, kun leijuisin ilmassa tämän kaiken yläpuolella. Ja olisin... Oletko yhtä? Olen yhtä. Oletko ykseys? Oletko ykseys ja vapaa?